Notta Hellurei, minä olen Maliks 82, tämä on The Vanishing of Ethan Carter. Ja viimeksi me päädyttiin tänne padon tälle puolelle, ja mä luulen, että me mennään tähän taloon seuraavaksi sisään, mutta vaikka mun luulot on kovat, niin mä käyn siitä huolimatta ihan sikanopea tässä niin pälyilee ympäriinsä, onks tänne niin kuin jotain... Onks tää nyt se samanen hissi, millä mä lähdin sinne kuolleen muiden ylös? Ei. Yp. Tää liikkuu. It moves. Mut onks se samanen hissi, mikä tulee sen jo aikaisemman käydyn taikatalon takapihalle? Voisin kuvitella, että on. Mut mä en oo ihan varma. Mä oon kuitenkin aika vakuuta, että mä haluun tohon mökkiin kuitenkin ensin, mut mä haluan sitten nähdä, mihin tää tulee. Tulemisvitsi. Heh. Huumori multi huimettuma. Eiks tää oo? Tää on juurikin... On. Tää on just se. Joo, mulla ei mitään... Mikä tää on? Okei? Oli hyvä, että mä kävin täällä, mutta toisaalta niin kun suoranaisesti tää hissin kanssa leikkiminen oli ihan turhaa. No joo, mä nyt tässä tein semmosen niin nopeen ympäristössä kouttaalle, että mä juoksin tän talon niin ympäri niin paljon kuin sitä pääsi ja mitään en löytänyt. Elikkä täysin hukkaan heitetty aikaa. Elikkä, inspect. Wall-mounted case. Axe-shaped declaration. Fire axe cabinet. Axe. Siinä suunnassa. Se on kuitenkin sisätiloissa. Se on varmaan niin kuin ihan tuossa seinän takana, eli mun tarvii vaan jokseenkin keksiä itteni sen ineen. Ei kai hiinä minkähän... Inspect. Destroyed from the inside. From the outside. Excessive force, desperation, rage. Broken door. Ei, kyllä tää on niinku selkeästi ulkoapäin tultu kyllä sisään, koska sirpaalat on sisäpuolella. Oh! Hi! Inspect. Ihan vaan tällä niinku zombien maailman loppu ootellessa, niin kirves ensin selkeä tutkitaan ruumis. Sup. Victim cornered. Punctured throat. No other wounds, no footprints, no signs of struggle. Tush. Ei ole vielä löydetty kaikkea. Inspect. Overturned penholder. Scattered accessories. Something taken in rush. Pen, pencil, scissors, letter opener, ruler. Sakset! Fix! Okei, onks tää niinku riittosa homma silleen, että mä voin tutkia tän raadon? Tush! Nope. Jotain mun pitää vielä löytää. Oh no. Oh no, mitähän helkuttaja tää haluat mä löydän? Oh, right, axe, fix. Se on nyt paikallaan. Onks tää riittosa juttu, että nyt kun voidaan työntää kalmolle sormipyllyjä, että nähdä sen muistin. Kyllä! Kolme muuta meni ulos, tää menee tähän. No tää laittaa oveen kiinni. Mä luulen, että tää on aika viimeisiä hetkiä. Ja täällä on... Kuka ikinä tää on? Ja... Sit tää henkilö. Fine. Okei, mennäänpä siis ulos etsimään noita loppuja. Niitä pitäisi olla täällä kaiken järjen mukaan kolme.
Et hei, tuli te heiluttaen kirves tänne. Missäköhän loput on? Siinä on yksi. Hei, tulin tänne heiluttaa kirvestä. Siellä. En tuli tää tunnelista. No eiköhän tää ihan selkeästi siis miten tää muutenkaan voisi edetä, että ne on niinku kulkenut tässä, että tää on kakkonen. Tää on selkeästi kolmonen. Elikkä niitä on kolme ulkona ja täällä on neljäs sit sisällä. Neljäs ja sit viimeinen konfrontaatio on käyty tässä. Niin kuin, miten, siis tää, niin kuin, miten muutenkaan tää olisi voinut kulkea? Siis tässä ei mitään järkeä, jos tää kulkee niin kuin eri suuntaan. Visualisoidaan. Where's my mother? Why are you standing in the sleeper's way? She had an accident. Travis, put down the axe. Niin laita kirves alas. Yritän tappaa sen sille. I didn't want her to get hurt. So sick, you know? Since Ethan found that room. Dun dun dun. Where's Ethan, goddammit? Talk to me! Okay, okay! He wants to burn Vandegrift's room. Look, Travis, just leave me alone! Travis ei yhdessä rauhaan. Oh god, oh god! The sleeper chooses vessels. You know that? To enact his wishes, he chose Mom. He chose me. Son, I don't want to hurt you. You think scissors are gonna save you? Yes. Oh! Oh! It didn't have to be this way. He could have helped the sleeper, helped us. But Mom's right. You're a coward, and you'll be meeting Ethan again soon. Well then, no se meni vähän eri tavalla kuin mä kuvittelin, mutta synkkää. Helvetin synkkää. Mihinkähän tää haluaa kulkea? Se menee ulos. Oh no, nyt on kiire. Kiire. Mihin se liihottaa? Se menee tuohon toiseen mökkiin. Nytkö täällä on... täällä on ovi auki! Loistavaa! Sup. Vitset, mulla tulee niinku himmeä infrapiba tästä. Sinnekin niinku mennään tämmöseen niinku voimalaitokseen ja muuhun vastaaviin niinku tämän tästä ja silloin kaikki jännä. Tässä varmaan pelaa infra jossain kohtaa haavisten läpi. Se on aika pitkä ilmeisesti. Okei. Okay. Onko se ollut yläkerrassa? Sleeper is feeding on them. Their hate, their distrust. Ethan's father figured suicide wouldn't feed it, but it did. I could feel it sitting somewhere out there, fat as a bullfrog, digesting. No. Hyvä, backtrackkääminen nyt mahdollista. Onko täällä yläkerrassa jotain siistiä? Täällä on varmaan jotain Ethanin kirjoituksia niin kuin ihan minimissään. Hilset näyttää. Ei täällä ole yhtään mitään. No ei perse. No eikä, että siihen sitten vaan painellaan eteenpäin. Tuskin täällä ei mitään ihan hirveästi muutakaan. Että ei nää niin kuin, härpelit ainakaan niin kuin näytä siltä, että näin mitään niin haluaisit mä teen. Paitsi että. Vai haluuks mä nää... Kai mä halusin ton nyt jostain syystä pois päältä. Jotta se tekee...
tarkalleen ottaen mitä. Jaa, niin, oliko... Pato on tuolla. Mikä helvetti tää nyt sitten on? No kaipa se nyt jotain helkutin tähdellistä teki, koska sen oli väännettävissä. En tiedä. Jotenkin tuntuu oudolta, että se olisi niinku ton... Tosta joku vesiputouksessa laittanut pois päältä. Niinku se nyt oli kuitenkin vaan... Joku... Mikä tää nyt on? Joku venttiili tommosen niinku turbiinin vierellä, mutta tästä nyt ei niinku ihan selkeästikään mennä alas. Mitä tää haluaa nyt, että mä teen? Mä näetäänpä toi takas päällä ja katsotaan mitä tapahtuu. Onko tää niinku mahdollisesti ansa? Okei, okay, se pyörii jälleen. Mä olen hyvinkin hämillään. Jos mä laitan sen pois päältä, niin varmaankin toi kohta ei silloin niinku tulvi yli, että sen jälkeen mä voin kävellä tuosta yli. No niin, aivan. Eikö vaan? Jännityksellä... Ei, se vuotaa ihan samalla tapaa edelleenkin. Olisiko se sittenkin ollut, että se vähenti todennäköistä virtausta tässä? Koska toi nyt näyttää se, että tosta voisi se niin jokseenkin kävellä. Okei. Täällä mennään. Ja siinä on kivi eessä. Noniin, hyvä homma. Ettepäin, sano mummo lumes. Mutta mikä on se seuraava juttu, mitä me ollaan... pyrkimäs tekees. Olin ne hyvin hammentunut. Peraate huvi hammentunut. Tää vaikuttaisi, että täällä voisi olla jotain. Tää on varmaankin myöskin ainoa reitti, mihin mä voin edetä, koska toi virta todennäköisesti estää mun etenemisen tuossa. I could feel him. A pinprick of light in the darkness. He would know me. He would know why I come. No, toivoa sopis. Ethan! Jason! Jason! Onks täällä jotain? Nope. Oh, onpas rauhaisaa. Tässä on jotain niin aika paljon samanlaista vibaa kuin toi... Mikähän se oli se yksi näistä ensimmäistä niin Walking Sim-peleistä, toi... No, nimi tulee varmaan jossain kohtaa mieleen, mutta se oli tehty tuolla Half-Life 2 -moottorilla, toi... Se häiritsee minut niin suunnattavasti, että käydään äkkiä googlettaas. Dear Esther, sehän sen nimi olikin. Se oli, myönnetäköön, niin aikanaan saa aika näyttävä, se on itse asiassa niin tähänkin verrattuna aika näyttävä. Ja siihen nähden, millä tekniikalla se on tehty, niin se on sievä. Se, että ymmärränkö mä suoranaisesti, missä siinä pelissä oli koko juttu, niin en. Onks mä itse asiassa pelannut sen YouTube-videolle? Miks mulla on sellainen muistikuva, että mä olisin? Onks mä? Hetkinen. Ei, en ole pelannut sitä videolla. Miksi mulla on saanut muistikuvat moisen? No, ehkäpä mä oon niin nähnyt unta ja kuvitellut, mutta... mikäs tää mökkiraunio on? Onko tää joku semmonen, mistä mun pitäisi löytää jotain? Mikä on se niin entry pointti nyt niin tästä sisään? What? Oliko se jotain niin kummallista tekstuurin latausta vai mitä helvettiä tuo äskeinen aalto oli nyt oli? Ainakin jossain vaiheessa oli niin kovasti juttu siitä, että toi jonkun mökki oli polttu, koska se oli tislausväline, että onko tää nyt se mökki? Tosin tää kyllä kytee vielä, tää ei ole niin mikään niin
ihan hirvittävän kauan aikaa se tapahtunut ja... Okei, erikoista. Sense. I fight it. I have to destroy the room. Corvus. I'm sorry. Ethan. I can't let you do that. Yritäs mä kirjoittaa sanan korvus tähän. Sekö tää juttu on? Selkeästikin, open door. Oh. Olikohan tuolla muissa huoneissa jotain? No, jos oli, niin en pääse niihin kuitenkaan enää. Se on niin melkoinen looginen loikka kyllä toi, että niin tossa kohtaa olisi niin keksiä toi sana korvus tohon, mutta älä hyökkää silmille. Charred. Peaceful. Touch. No se oli ilmeisesti kaikki mitä siihen tarvii, eli ukin muisto ihan selkeästikin. Okei, nämä on kaikki tässä huoneessa, eli eli ukki ja Ethan on yrittänyt avaa oven siihen. Tuossa on tuo bensakannu ja mikä, lyhty. Eli tuo bensakannu on varmaan sama, mikä siellä niin pelin alkupuolellakin oli. Okei, siinä on yritetty siirtää pöytää jostain syystä. Tuo on aika kookas pöytä. Kronologi, eli mä luulen, että tää on ensimmäinen. Tää on toinen, koska ne on yrittänyt niinku tukki ton oven, että kukaan muu ei tuu perässä. Ja, saanko mä? Tää on kolmas ja sit ukki jäänyt tänne murjottaas. Todennäköisesti. Visualize! Ethan! I fought it off. It's okay. Grandpa! Get away from me! Your grandmother Gail is protecting me from it. Ethan, I can help you. I found Vandergrift's diary. He said for the sleeper to wake up, someone has to suffer. Look! When I found that room, I didn't wake him up. He's trying to wake up now. Vandergrift kept his victims alive. He made them suffer. That's what the sleeper wants. We need to get in that room. Siis hetkinen, onks te joku, mikä ikinä Wonders Google Stufen, niin se oli niinku muurannut väkeä tonne seinään ja piti niitä elossa jollain tavalla. Synkkää! It has to be this way. The sleeper must not wake. Burning the room won't matter, Ethan. The sleeper's inside us now. Grandpa! Get back! Yeah. We all have to die. Even you. Even me. No, ukilla oli kyllä niinku ihan selkeästi aika välinpitämätön asenne sinänsä aiheeseen, että toki niinkin, että kaikkihan meistä kuollaan niin enemmän tai myöhemmin, mutta ilmeisesti ei oikeastaan ollutkaan ehkä ihan täysin vapautunut ton uneksian vaikutuksesta. Mutta joo, pitäisikö tosiaan niin ymmärtää niin, että tämä yksi kaveri on tuossa niin sementoinut väkeä tänne seiniin ja piti niitä jollain tavalla hengissä kärsimyksiä, mutta sitten kun... Metkä, oliko se omellut sen suun kiinni?
Ilmeisesti ne kaikilta on omalta suu kiinni. Tosta on vaikea sanoa. Joo, ei lähde tietää. Hyvin hämmentävä tääkin. Niin, sitten kun se yhden kaverin talo palo, niin sit se ilmeisesti ei tullut enää ruokkimaan näitä, että se niin kaikki kuolisi niin nälkään tänne seinään, niinkö? Miksi tää pitää ymmärtää? Helvetin synkkää! Täällä ei oikeastaan suoranasti ole muuta. Sup! Ethan, wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you really here? I'm sorry, Ethan. I was late. Too late. You're right. You were too late. What? Here. Again. I knew this story. And it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Not yet. Kui. Bridge. Dam. Church. This place. Stories? Traps and skulls? Space capsule. House of Portals. Done. The Witch of the Forest. Done. Ancient God. Done. Elikkä mun nähdäkseni niinku mikään ei ole nyt niinku ruksimatta, että niinku kaikki nämä pitäisi olla niinku tehty. Hold. Christy, you're in here again? You missed dinner. Mom and Dad are pissed. They've been looking all over the place. Get out of here, Travis. Leave me alone. Hey, Ma, he's in here. Okay. Honey, be careful with that lamp. Dale. The hell's wrong with your kid? Painting on walls, writing his stories. I mean, what the fuck? Ethan! For God's sake, you missed dinner! I'm sorry. I've been working on a story all day. How long have I been out here? The Adventures of Paul Prospero, Supernatural Detective. Where do you get this stuff? Pop, would you get Travis out of here, please? He draws pictures on walls. What the hell is that? Chad! Shut up! You got yourself a faggot for a son, Dale. Travis, let's go. Come on. Faggot! Ethan, you're a fucking faggot! Travis, stop it! Oh no! Shit! Everyone, go! Get out! Ethan, get out! The smoke, it's toxic! Oh Jesus! Oh God! What do we do? Oh no! Käristikö Ethan itsensä hengiltä niin kuin tässä yhteydessä, kun se juoksi väärään suuntaan? Oh no. Kello tasan 7 iltapäivällä. 3 varttia heittää. I wrote about you, but I don't know if I created you. You made me real. I can't go yet. I have to finish my story about you. I wrote stories about everyone. I know you did, but my story's done, and it's a fine story. I can let go? You can let go. What happens then? Another story, kid. What else? What? 4 minuuttia myöhemmin se ilmeisesti varmaankin sitten tukehtui siihen kaikkeen savuun. Oh no!
Ei se mitään hävinnyt, se oli vaan niinkun... Aavistuksen dorkkaja lähti juoksemaan ihan täysin väärään suuntaan. Et, toki niinkun hindsight on niinkun... Tai niinkun jälkiviisessä on niinkun aina niinkun... äärimmäisen nokkela ja niin poispäin, mutta tota... Täytyy sanoa, että niinku tossa kohtaa niinku se niinku suljettu nurkkaan pakittaminen oli ehkä se, niinku se kaikista paskin vaihtoehto. Et siinä kohtaa, kun se kohta, niinku, huone roihahti, niin siinä kohtaa se niinku, nurkkaan pakittaminen oli ihan täysin turhaa. Koska siinä kohtaa olisi voinut vaikka kävellen, kontatenkin vaikka päästä ulos sieltä. Ihan heittämällä, mutta ei, ovi kiinni ja nurkkaan. Hölmö! Eli niin kuin, pitäisikö niin kuin ymmärtää nyt niin, että tämä koko Paul Prospero oli jo ihan vain niin puhtaasti tuon Ethanin tota, mielikuvituksen tuotetta, että sillä niin kuin, se ei niin kuin missään kohtaa ollut edes oikea hahmo. Tämä oli vain tämmöisiä niin kuin, paikkeja, missä tuo Ethan oli käynyt tässä niin kuin, paikallisella alueella leikkimässä ja näin poispäin. Ilmeisestikin juuri näin. No, sen mittainen se. Ilmeisesti tässä kohtaa olisi hyvä hetki puhua tästä itse pelistä. Et noin niin kuin pelimekaniikoltahan tämä on niin kuin aika minimalistinen siinä mielessä, että tota, suoranaisesti peliä pelissä ei niin kuin oikeastaan ole. Että tota... siis Walking Simhan on niin kuin ihan genre omasta syystään, niin tota, näitä on niin kuin monen lähtöön, että niin kuin osa näistä on sellaisia, mitkä tota, niin kuin vaatii ehkä pelaajalta vähän enemmän ja toista vähemmän, että, niin kuin, että onko se niin kuin kuinka paljon tuommoinen niin kuin, koe jonkin sorttinen tarina, mitä ne pelintekijät on halunnut sen esittää versus sitten niin kuin enemmän peli. Ja silloin, kun se on enempi peli, niin se tarina on vähän niin kuin sellainen niin kuin, kerronnan kuljetusväline, eikä suoranaisesti niin kuin, se koko pointti. Et silloin, kun se on enemmän peliä, niin siis luonnollisesti silloinhan pelaaja tekee itse enemmän asioita, eli pelaaja juttu. Ja tässä, ei sille, että niin kuin tässäkään niin kuin, olisi niin kuin ollut hirvittävän vähän mitään pelattavaa. Et niin kuin, se kauhuloilla sen zombien kanssa, niin se on tuli ehkä semmoinen niin kuin eniten niin kuin pelillinen näistä. Ja sekin, se yksi saamani zombi siinä luolassa, niin sekin ilmeisesti lopetti olemassaolonsa jossain kohtaa. Ja sekin oli ilmeisesti se veitikkä, mitä se sanoi, että niin kuin, se mikä ikäinen Deep One, Ancient One, Sleeping One, joku semmoinen, niin oli kironnut sinne, niin kuin, että se ikuisesti kulkee siellä ja yrittää pysäyttää niitä, jotka yrittää pysäyttää sen jumalan, siinä ei ollut mitään järkeä. Mutta tota... Mut tosiaan sen niinku vaikutti lopettavan olemassaolon se... Ihan niinku rehellisesti puhuen, se yksi samari zombie, mikä sinne niinku sen luolassa oli, niin oliko se missä mä niinku ahdistuin ihan järkyttävästi silloin niinku eka kertaa pelatessa? Miksi? Miten? No, ei voi tietää. Nynny! Mutta hei, nyt on hei lusittu tääkin läpi, että tota, semmonen peli. Mimmoisia ajatuksia teissä herätti? Mä oon vähän niinku kahden vaiheella, että oliko tää peli vai oliko tää tarina, siis vähän ehkä niinku little bit of column A, little bit of column B. Ja tota, vähän molempi parempi, mutta jotenkin tuntuu, että olisiko ehkä ollut aavistuksen siellä tekotaiteellisen puolella, että niinku jos... Tämä etsivä Prospero oli niin kuin puhtaasti tuon Ethanin mielikuvituksen tuotetta, niin oliko tässä vain niin kuin, kuvattuna sit, niin kuin sen Ethanin viimeisten hetkiä niin kuin hallusinaat, että kun se mietti tota, valon paetessa niin, tota, sen Prosperon seikkailuja ja kuinka se tulee pelastamaan
ton Ethanin. Tavallaan niin kuin ihan kaunis ajatus ja varmasti tuo lohtua sillä hetkellä, kun valo pakenee, mutta synkkää. Ei tiedä. Mut hei, minä olen Mallis 82. Tää oli The Vanishing of Ethan Carter. Seuraavaan kertaan. Toodaloo.